Moikka! Tervetuloa takaisin kaupungin raiteille. Jokin aikaa sitten Helsingin kaupunginvaltuusto päätti aloittaa Sörnäisten tunnelin rakentamisen. Päätöksen ympärillä käytiin hyvin suurta julkista keskustelua, mutta prosessi ei kuitenkaan mennyt putkeen. Mikä meni pieleen? Selvitetään asia. Aloitetaan kertaamalla, mikä on Sörnäisten tunneli. Se on suunniteltu kaksikaistainen ja 1,5 kilometriä pitkä tunneli Hermannin rantatien ja Sörnäisten rantatien välillä Kalasataman alueen ali. Tämän tunnelin päätöksenteko meni kuitenkin pieleen jo sen lähtökohdissa. Kaupungin piti tehdä nopeasti päätös tunnelin pohjoisen rampin rakentamisesta, koska päätös tarvittiin Kalasataman ratikkahankkeeseen. Siinä Hermannin rantatie myllätään uusiksi, jolloin kannattaa tehdä samaan aikaan kaikki muutkin mylläykset. Jos Sörnäisten tunnelin ramppi rakennettaisiin vasta Kalasataman ratikan valmistuttua, ratikan liikennöinti pitäisi katkaista pitkäksi aikaa. Ongelma on siinä, että ratikan rakennustyöt alkoivat hyvin pian tunnelipäätöksen jälkeen. Se tarkoitti sitä, että tunnelipäätöstä ei olisi voinut palauttaa valmisteluun, vaan tunneli oli pakko hyväksyä tai hylätä. Tunnelikeskustelu olisi siis pitänyt käydä aikaisemmin. Valitettavasti päätöksentekomateriaalit jäivät sellaisiksi, että meidän mielestä ne olisi silti pitänyt palauttaa valmisteluun. Näkyvin esimerkki tästä oli seuraava monitulkintainen väite materiaaleissa. Junatien alueelle suunnitellut muutokset, kuten itä-länsisuuntainen pikaraitiotie, niin sanottu Jokeri 0, sekä jalankulkuympäristön parantaminen, edellyttävät tunnelin toteuttamisen, jotta katuverkon kapasiteetti säilyy riittävällä tasolla. Monet tulkitsivat väitettä siten, että tunneli on välttämätön edellytys raitiotielle. Tosiasiassa tunneli on välttämätön vain sivulausessa esitetylle autoliikenteen sujuvuudelle. Koska päätöksentekomateriaalit olivat niin epäselviä, päätöksentekijät tulkitsivat asioita kukin omalla tavallaan. Keskustelusta tuli nopeasti repivää puhetta siitä, kuka on oikeassa tai kuka on väärässä. Tämä repivyys paheni entistä enemmän, kun tunnelipäätöksestä tuli monille arvovaltakysymys. Tai siltä ainakin vaikuttaa. Esimerkiksi Helsingin Sanomien pääkirjoitustoimitus teki useita kannanottoja tunnelin puolesta, vaikka liikenneteknisesti näissä kannanotoissa ei usein ollut päätä eikä häntää. Lisäksi päätöksentekoviikolla Hesari julkaisi kaupungin liikenne- ja katusuunnittelupäällikön haastattelun, jossa päällikkö esitti tunnelia välttämättömänä. Onko tunneli oikeasti välttämätön? Aika monen liikennesuunnittelijan mielestä ei. Ongelma on tässä siinä, että tunnelittomia vaihtoehtoja ei ole tutkittu riittävästi. Tällöin on helppo väittää, että tunnelittomia vaihtoehtoja ei olisi olemassa. Syyllisiä tähän vaihtoehtojen puutteeseen on kaksi: poliitikot ja kaupunginkanslia. Poliitikot kampittivat itseään hienosti. Kaupunkiympäristölautakunnassa ehdotettiin jo vuonna 2018, että alueen asemakaavaan olisi tutkittu tunnelittomia vaihtoehtoja. Ehdotus ei kuitenkaan menestynyt, joten poliitikot lukitsivat itsensä sellaiselle uralle, jossa viranhaltijat eivät selvittäneet muita vaihtoehtoja. Entä kaupunginkanslia? Kanslia vaati, että kaikki Sörnäisten tunnelin mallinnukset tehtiin suurella automäärällä, jottei vahingossakaan alimitoitettaisi kaistajärjestelyjä. Tämä vaatimus on sinänsä ymmärrettävä, jos pelkää Jätkäsaarta vastaavien ruuhkien syntymistä. Sörnäisten tunnelin tapauksessa tämä kuitenkin tarkoitti sitä, että aluetta piti suunnitella ylisuurella automäärillä. Vaikka kantakaupungin rajat ylittävä autoliikenne on ollut laskussa jo vuodesta 2001 lähtien. Edelliset teemat yhdistyvät lopulta siihen, miksi tunnelia perusteltiin välttämättömäksi.
Ratkaisu edellyttää Sörnäisten tunnelin rakentamista, sillä alla on mallinnettu alueen liikenteen toimivuus aamun huipputunnin aikana ilman Sörnäisten tunnelia. Ymmärrätkö, mitä kuvassa tapahtuu? Kuva on monitulkintainen, sillä kaupungin hallitukselle kuvasta esitettiin seuraava johtopäätös. Autoliikenteen välityskyky romahtaa 15% tarvitusta. Vaikka eihän asia ole niin. Kuva tarkoittaa sitä, että autoliikenne paikoin kulkisi keskimäärin alle 10 kilometriä tunnissa autoliikenteen ruuhkautumisen takia. Toisin sanoen, kadut pystyvät kyllä välittämään kaikki autot alueen läpi, vaikka siinä kestäisi 0–5 minuuttia tavallista kauemmin. Tämän muutaman minuutin vuoksi väitetään, että aluetta ei voi suunnitella ilman tunnelia. Poliitikoille tätä asiaa ei kuitenkaan esitellyt. Heille ei annettu siis mahdollisuutta päättää, että ottaisivatko he mieluummin muutaman minuutin lisäviiveen autoille vai maksaisivat 180 miljoonaa euroa tunnelista. Sen sijaan sen sanottiin, että tunneli on välttämätön, koska autoliikenteen on pakko sujua. Toisekseen poliitikoille ei kerrottu, kuinka paljon tuo viive lyhenisi, jos autoliikenteen ruuhkamaksut olisivat käytössä. On myös hyvä kysyä, toteutuuko ennuste? Jos autoliikenne ruuhkautuu noin paljon, ajako siihen ruuhkaan niin moni autoilija? Näitä teemoja ei avattu poliitikoille, vaan sen sijaan heille esiteltiin rationaalinen suunnitteluratkaisu, joka perustuu vain ja ainoastaan autoliikenteen sujuvuuteen. Me kaupunkin raiteilla porukka olemme sitä mieltä, että autoliikenteen sujuvuutta olisi mahdollista myös parantaa ilman tunnelia. Sörnäisten rantatien ja Vilhovuorenkadun liittymässä voisi rajoittaa vasemmalle kääntymisiä, mikä antaisi lisää liikennevalovihreää ruuhkautuvalle suunnalle. Uutta autoliikenteen siltaa Itäväylältä Sörnäisten rantatielle voisi jatkaa Vilhovuorenkadun liittymän yli, sikäli kun liittymä ylikuormittuisi. Jos Redin pysäköintilaitoksen suoran ajoyhteyden Sörnäisten rantatielle voisi poistaa, vastaavasti voitaisiin tehostaa junatien liittymän autoliikenteen välityskykyä. Entä miksi Jokerin olla pikaraitiotie olisi mahdoton ilman Sörnäisten tunnelia? Viranhaltijat toteavat, että ilman tunnelia pikaraitiotie kulkisi sekaliikenteessä tässä junatien sillalla. Silloin olisi riskinä, että raitiovaunut jumittuisivat autoliikenteen sekaan. Mutta tämän voisi ratkaista samanlaisilla valo-ohjausjärjestelmillä kuin kaikissa tietunneleissa, joissa estetään autoliikenteen jonoutuminen tunneliin. Loppupeleissä yksi suuri ongelma on kuitenkin aivan jotain muuta kuin liikennetekniikkaa. Päätöksenteon monimutkaisuus ja vuosikymmenet ylittävät päätöksenteon polut. Sörnäisten tunneli keksittiin alun perin vuosikymmeniä sitten, jolloin ennustettiin valtavan suuria automääriä. Nämä ennusteet eivät kuitenkaan ole toteutuneet. Tunnelin rakentamisen hinta-arvio on myös noussut jatkuvasti. Olosuhteiden muuttumisesta huolimatta itse tunneli-idea ei ollut muuttunut mitenkään. Sen jälkeen se oli kerran nostettu pöydälle. Kaupunkisuunnittelu on hullun monimutkainen kokonaisuus, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen, eikä kukaan hallitse kokonaiskuvaa. Tämä järjestelmän monimutkaisuus johtaa helposti siihen, että kaupungin päätökset ovat jopa kaupungin omien tavoitteiden vastaisia. Kaupunki on itse asettanut prioriteettilistan eri liikennemuodoille, ja sen mukaan kaikki muut liikennemuodot pitäisi priorisoida autoliikenteen edelle. Kaupunki tavoittelee myös liikenteen päästöjen vähentämistä, missä tärkeintä olisi kestävien kulkumuotojen lisääminen ja autoilun vähentäminen. Sörnäisten tunnelin päätös johti kuitenkin siihen, että kaupunki itse toimii näitä tavoitteita vastaan, suunnittelemalla aluetta autoliikenteen ehdoilla ja lisäämällä autoliikennettä kestävien kulkumuotojen kustannuksella.
Mutta hetkinen, miten yksi lyhyt tunneli lisää autoliikennettä? Tähän voidaan palata pidemmin jossain toisessa videossa, mutta ensin nyt lyhyesti. Ihmisten oletetaan kulkevan heidän sujuvimmalla tavalla. Jos autoliikenteen sujuvuutta parannetaan enemmän kuin muun liikenteen sujuvuutta, joillekin ihmisille autoliikenne muuttuu pyörä- tai joukkoliikennettä sujuvammaksi. Tällöin autoliikenteen määrä kasvaa muun liikenteen kustannuksella. Tämän tunnelin osalta peli ei ole kuitenkaan vielä menetetty. Kaupunki teki päätöksen vasta tunnelin pohjoisten suuaukkojen rakentamisesta. Joskus 5 vuoden päästä pitää tehdä päätös siitä loppuosasta. Siihen asti meillä on aikaa vaatia, että kaupunki selvittäisi myös tunnelittomia vaihtoehtoja, tekisi omien tavoitteidensa mukaisia päätöksiä ja kehittäisi kaupunkia kestävien kulkumuotojen ehdoilla. Pidetään kaupunki raiteilla. Tervetuloa takaisin kaupungin raiteelle. Tänään Hegellä on teille asiaa.